Ai ekana moikataan. Ai niin moikkuli? Niin moikkuli. Ei kukaan sano moikkuli. Moi. Moi. Meillä on... Tänään meillä on tämmönen seuraa johtajaa meikkihaaste. Ja ideana on se, että Daniela meikkaa ja mä yritän tehdä kaiken saman perässä. Aloitetaan laittamaan pohjaa. Dippaaks mä tätä munaa tässä? Hakkaat munalla naamaan. Niin, mutta pitääks mun dipata tästä sit levittää sitä? Levität sen tasaisesti sinne. Sitten meillä on tällaista peiteväriä, mikä tulee sitten sinne silmien alle. Voit ottaa siitä vähän kädelle. Tai sitten omaa. Ja sillä peitellään sitten tummat silmäaluset. Tänne silmien alle. Sitten tehdään varjostuksia. Ne näyttää tosi hyvältä. Täällä on Hitlerin piikset. Mikä nämä yhdistyneet kulmakarvat on? Et sä laittanut siihen? Ei. Mä vaan näytän, että mä olisin palannut tosi pahasti. Mä pelastan mun naamalle. Pelasta sun naama. Nyt sitten laitetaan puutariin. Silmien alle. Tähän. Siis tää. Käytäks mä nyt tällä tätä? Joo. Nyt saat itse valita, minkä näistä kaikista ihanista väreistä haluat. Ei siihen. Laitetaan tänne. On niin hyvän näköinen. Panisin. Juu. Sitten vähän varjostetaan lisää, koska äsken ei varjostettu vielä tarpeeksi. Kun tekee sellaisia duckface, niin tonne tulee sellainen varjo. Ja tää tulee siihen. Laitetaan tuollaista kullan väristä. Ja sitten se laitetaan tälle niinku liikkuvalle luomille. Niinku, mä en osaa pitää tätä kiinni ja tätä auki. Mä en näe mitään, kun mä en pysty katsoa. Joo, meillä oli pieniä teknillisiä ongelmia, niin me jouduttiin vaihtaa kameraa tässä. Niin, nyt kaikki näkee oikeasti mitä me tehdään. Niin, mitä oikeesti on tapahtunut tässä. Joo, me laiteltiin äsken tuollaista kullanväristä luomiväriä ja nyt laitetaan tällaista ihanaa nyksinpunasta. Tehdään sellainen varjostus nyt tänne. Niin. Siis tänne rajaan tänne. Ei kulmakarvaan, vaan tämän liikkuvan tänne luomen yläpuolelle. Tehdään sitten vähän sellainen kissan silmämallinen. Joo. Tässä on vähän sellaista punk-henkeä. Tää on tuskasta. Niin, seuraava. Mustaa. Sitä mä tökkäsin taas silmään. Miau. Haluatko nyt tehdä rajaukset vai kulmat? Kulma. Selvä, tehdään sitten seuraavaksi kulmat. Mä vaan vedän kulmat nyt mustaksi. Ei, kun sä muotoilet ne. Sä voit vaikka tehdä sen muotoiset, kun sä haluut. Ja tämmöiset kulmat, mitkä mä nyt teen, niin näitä ei saa tehdä. Nyt kun niinku pitäisi saada toisesta saada samalla. Ja mä oon kuullut vaan sen sanonnan, että kulmakarvat ei ole kaksoset, ne on siskokset. Musta tuntuu kyllä, että mun kulmat on kyllä välillä jotkut vihamiehet, koska ne ei ole yhtään samanlaiset. Mun kulmat on tosi rumia siskoksia. Sä voit taivuttaa tietenkin sun ripset. Tuleeko se näin? Joo.
Kyllä, ja älä jätä luomea sinne väliin, koska se sattuu. Tää on mulle jo melkein tuttu, koska mä oon entinen emo. Niin. Mut silloin me käytiin kajaalikynää. Niin mä just menisin sanoa, että yleensä jäpät käyttää vaan pelkkää kajaalikynää. Voidaan käyttää kajaalikynää sitten tuohon alarajaukseen. Sä kato. Kato, miten hyvin se sujuu. Hirveet paineet. Tossa on tällainen, millä sä voit laittaa se alarajaukseen, jos sä haluat tehdä sen. Sitten sä voit laittaa glitteriä. Sä voit valita minkä väristä sä haluat. Meillä on täällä tällaisia kivoja. Mä voisin valita ton oranssi. Sitten päästään kiinnittelemään ripsiä. Mistä se lähtee? Sä voit laittaa ensin ripsariin. Pitääkö mun laittaa? Oo. Ups. Mä en osaa käyttää tollasta kiinnitysjuttua, mutta sä voit testaa, jos sä haluat. Sitten laita tosta siihen liimaa tuohon nauhaan. Joo, hienosti. Nyt me ollaan valmiit yöelämään. Sit lähdetään bailaa. Mä en riksu. Mä otan Sex on the Beach. No aika hyvä. Räpsittele vähän. Laitetaan highlightiin. Meillä on taas tällainen Nyksin nestemäinen highlightti. Kevyesti tänne poskipäille. Ja highlightia saa olla sille aika paljon. Mä tykkään siitä, että hohtaa sille avaruuteen saakka. Mistä toi tuli? Help. No. Sos. Nykyään nuoret sanoo aina sos. Tos. Onneksi Baby Wipes pelastaa. No ja meikki on kuin uusi. Helpotus. Sitten otetaan tällainen vielä Anastasian highlightti. Niin sitten laitetaan tätä highlightia ihan vähän tähän niinku nenän päähän. Tämä highlightti sit koko nenän. Kunnon tämmönen koksunenä. Sitten huulipuna. Tää. Se. Sulla on tällainen merkitön. Mulla on ylläri taas Nyksin. Sovitaan, että tää on fabulous. Joo. Joo, sillä voit kans tehdä vähän, että kun pikkusen laittaa ylitten rajojen, niin pystyy tekemään kans vähän muukkeampaa huuta. Aletaan varmaan olemaan valmiit. Sukka hyvin ja... Joo. Sitten sellaiset seksikkäät poseeraukset. Joo, sulla on vähän tuolla uskaliaampi toi sun meikki. Mulla on tällainen laimea ja vähän kaavoihin kallistunut. Kumminkin semmonen erilaisuus aina niinku iskee paremmin tuolla klubeilla. Niinpä. Vitun hyvän näköinen. Joo, ehkä tää oli tässä. Tää oli tässä. Ensi kerraksi keksitään jotain kivaa. Niin, katsotaan. Aina voi haastaa. Niin. Niin meidät saa haastaa. Meille saa... Mä suostun mihin vaan. Noniin, hei hei. Haastakaa Mitja. Hei hei.